Kiitorata palvelee kokousasiakkaita aamusta iltaan. Vuokrattavissa ne on 3 erikokoista kokoustilaa 30, 20 ja 12 henkilölle. Kaikissa kokoustiloissa on käytettävissä tarvittavat kokousvälineet. Kokoustiloista on hyvä näkymä yliopiston kadulle. Runsas lounaspöytä palvelee myös kokoustajia. Kokouskahvit ja muu toivomanne tarjoilu järjestetään sopimuksen mukaan. 12 henkilön VIP-kabinetti sijaitsee aivan ravintola-kasinon vieressä. Se sopii edustavuutta tarvitsevaan kokoukseen, intiimiin illalliseen tai vaikkapa liikelounaalle. Tilassa on 50-tuumainen televisio, joka toimii näyttönä. Myös musiikki on mahdollista niin halutessanne. Tämä kokoustila on tarkoitettu maksimissaan 20 henkilön kokoukseen tai illalliseen. Tarvittaessa saamme pöydät luokkamuotoon tai katettuna vaikka illallispöydäksi.